Temppeliokion kirkossahan on käynyt aika pitkään aika suuret määrät turisteja. Ja sitten tietenkin samaan aikaan, kun seurakuntien verotulot on pienentynyt, niin on nähty, että tässä on tällainen mahdollisuus lähteä rakentamaan tätä kautta. Ja seurakuntaneuvoston päätös se on, meidän kirkkoherra Auvo Naukkarinen on siinä pitkälti ollut sitä niin kuin päätösprosessia viemässä läpi, toki yhteistyössä seurakuntaneuvoston kanssa. No siitä seurasi se, että meillä oli sitten hurja kiire toimeenpanna kokonaisuus. Se viimeinen päätös on tehty lokakuussa 2016 ja 2017 tammikuussa me ollaan alettu perimään sitä vierailumaksua. Eli siinä ollaan niin kuin pikavauhtia hoidettu asiat siihen järjestykseen, että voidaan periä maksu. Siitä seurasi hirveä määrä palautetta. Siitä seurasi vähän sellaista pohdintaa siitä, että laskeeko meidän kävijämäärä, nouseeko meidän kävijämäärä. Ehkä tätä jälkimmäistä kukaan ei osannut arvata, mutta näin siinä kävi. Eli kävijämäärä on noussut tosi reippaasti. Ei varmastikaan tämän vierailumaksun ansiosta, mutta siitä huolimatta. Vierailumaksun tuotto on 1,75 miljoonaa viime vuodelta. Se tietenkään ei ole kokonaisuudessaan tuloa, tai se on, tietenkin se tulee sisään, mutta että siitä osa tietenkin kuluu, koska me ollaan aika paljon jouduttu lisäämään meidän työntekijöitä, jotka palvelee sitä suurta kävijämäärää, rahastaa sitä vierailumaksua ja tämän tapaisia asioita. No se oli tosi paljon enemmän kuin mitä me odotettiin. Me oltiin 450 000 uskallettu budjetoida, tietenkin vähän sillä ajatuksella, että tässä oli jopa toiveena, että olisi kävijämäärä pikkusen vähentynyt. No kävijämäärä kasvoi ja tämä on nyt sitten se, mihin on sitten asetuttu. Ja tietenkin se on positiivinen ongelma, että rahaa on enemmän kuin mihin varauduttiin. Et messuun tulijat vitsailee tullessaan, että paljonko se maksaa, niin messuun ei kukaan maksa. Että messuun kaikki ovat tervetulleita.